20. kiuruveden iskelmäviikko, se ryllää täällä eteenpäin ihan jo mukavaa vauhtia ja viereen tuosta avajaistunnelmista Miia Leivo. Tervetuloa jälleen lämpimään kiuruveden tunnelmaan. Kiitos. Aivan ihanaa. Siis tämä on semmoinen, mitä odottaa koko vuoden aina, että pääsee tänne. Tämä viikko on vuoden paras. Siinä ennättää monta aamukampaa tuhlata ja laittaa menemään ennen kuin ollaan täällä. Kyllä joo. Et jos joskus aina sattuu näkemään jonkun kiuruvedeltä tutun aina sen vuoden aikana, niin aina se on ensimmäinen, että nähdään sitten kiuruvedellä. Että kyllä se on aamukampaa. Sullakin useamman vuoden perinne tässä tapahtumassa on tullut, että se varmasti menee semmoisena hienona kittynä, kun rupeaa miettimään aiempia vuosia, että ai tuotakin tapahtui tuolla. No joo, kyllä nimenomaan. Just tuossa mietin, kun tämä oli 20. vuosi, että minäkin olen ollut vuodesta 2001 täällä. Että siinä muutama vuosi välissä, että en käynyt, mutta aika pitkään olen jo minäkin täällä käynyt. Miltä se tuntuu aina nousta tuonne areenan lavalle esiintymään, että siellä täysi teltta nauttii musiikista? No se justiin, kun iso on teltta, mutta tapahtuma on kuitenkin kylätapahtuma niin kuin semmoiselta ilmapiiriltä, niin se on jotenkin niin ihanaa. Siis ihmiset on hyvän tuulisia ja vastaanottavaisia ja niin kuin jotenkin lähellä vaikka iso teltta. Et se on jännä. Sitä ei ehkä oikein muualla niin kuin tavoitakaan sillä tavalla. Juuri Roivasen Teemu kertoi Pyhäsalmella eilen, että kun hän vuosi sitten oli täällä, että yksi elämän parhaimpia keikkoja. Tuo iso teltta, kun elää mukana, nauttii mukana, sitä ei voi sanoin kuvailla. Joo, se on nimenomaan just se, että eikä sitä osaa verrata oikein mihinkään. Siinä innokkaan nuorisoedustajat viittää, mutta hyvä, että tämä koko perheen tapahtuu, niin tännehän mahtuu. Niinpä, kyllä. Onko tämän vuoden kattauksessa joku artisti ehdoton sellainen, jota odotetta mukava nähdä pitkästä aikaa? No mulla on nyt semmoinen jännä juttu, että tuo meidän vanhempi tyttö, niin Meija haluaisi nähdä Elli Nooran ja lauantai-iltana, niin kyllä mua on vähän harmittaa, että mä en pääse, kun mulla on oma keikka. Että Elli Noora olisi ollut sellainen, koska mä en ole häntä koskaan nähnyt livenä. Mutta sitten täällä on näitä kyllä muita, että en mä osaa oikein nimetä. Mä haluan nähdä kaikki. Niinhän me kaikki halutaan nähdä kaikki ja onneksi aika paljon pystytään näkemään ja ainakin kuulemaan tässä lämpimässä tunnelmassa. Siis ihanaa, mahtavaa. Kerrankin ei tarvinnut ottaa. Okei, mä otin saappaat mukaan ihan sen takia, että täällä on aina satanut. Tänä vuonna ei sada. Tiesittekö? Se on hyvä varotoimi, että kun on saappaat, niin ei sada, mutta kun ne puuttuu, niin varmaan sataa. Juuri näin. Vielä ennättää hyvin tulla tapahtumaan mukaan, että ei muuta kuin tervetuloa tänne lämpimään. Juuri näin. Täällä on lämmin tunnelma ja lämmin ilma ja kaikki on todella hauskaa. Tervetuloa!